this real life? Yeah, this is real life. Okei, tota noin, heippa vaan, Tonsa täällä, ja tänään tulee sitten vihdoinkin viimeinen osa tätä minun FIFA-korttiani. Ja tänään on sitten vuorossa Physical. Ja tota, mä kuvaan tän intron kotota, koska me kuvattiin toi Physical Digi-Expoilla, ja siellä oli liian kova meteli tehdä tää intro. Ja miten me sitten tehtiin tää Physical, niin siellä Digi-Expoilla oli semmonen nyrkkeilykone, mihin me sitten lyötiin, ja se tulos, mikä sieltä nyrkkeilykoneesta tuli, niin me ajattiin se 10:llä, ja siitä tuli sitten se Physical. Siinä se. Voisi olla ehkä tähän niinku Physicaliin vähän enemmänkin juttu, niinku vaikka stamina ja jumpingin, mutta tota, mä sain vähän aika sitten loukkaantumisen takia tämmösen kepukan, niin se nyt ei ole mahdollista. Ja mä en halua pitkittää tätä sarjaa enää yhtään sen enempää, koska tätä sarjaa on jatkunut yli vuoden, eikä tässä edes ole niin montaa jaksoa. Niin sen takia mä nyt halusin vaan saattaa vihdoinkin tämän sarjan päätökseen. Mutta joo, ei muu sitten muuta, että mennään nyt katsomaan sitten, että millaiset Physical-tasot me saatiin. Tän jälkeen mua rupes vituttaa, joten me otettiin vielä toinen kierros. Tämän myötä niin mun fysikaaliksi muodostui 68, Niken fysikaaliksi muodostui 74 ja Kallen fysikaaliksi muodostui 57. Ja nyt kun meillä oli nämä kaikki statsit valmiina, niin pystyin katsomaan netistä yhden algoritmin avulla tuon meidän overall ratingin. Ja mulla se oli 53, Nikellä se oli 51 ja Kallella se on 44. Ja noin ratingit kyllä menee tosi paljon niin kuin sitten sen pelipaikan mukaan. Esimerkiksi jos mä olisin ollut keskuspakin tontilla, niin mun rating olisi ollut 75, mikä on kyllä mielenkiintoista. Mutta joo, siis tässä nyt on nämä meidän kortit. Ja se nyt meinaa sitä, että tää sarja päättyy sitten tähän. Mut hei, jättäkää tykkäys, jos te haluatte, että mä pelaan vaikka Fifassa näillä meidän korteilla. Mutta joo, ei muu sitten muuta. Mä olin Tontsa ja moikka moi!